Aurinkokunta. Mikä se oikein on? No, meidän aurinkokunta, niin siihen kuuluu meidän lähin tähti, eli aurinko, ja sitten kaikki jutut, jotka sen ympärillä pyörii. Meidän aurinkokuntaan kuuluu esimerkiksi planeettoja, asteroideja, komeettoja ja pikkuplaneettoja. Miten aurinkokunta sitten syntyi? No, aurinkokunta syntyi silleen, että oli tämmöinen tosi iso tähtien välinen kaasupilvi, joka romahti kasaan. Ensiksi siitä syntyi tähtiä, muun muassa meidän aurinko, ja sen jälkeen sen auringon ympärille jäi pyörimään sitä höttöä. Ja siitä sitten syntyi ne meidän planeetat. Katsotaan seuraavaksi vähän meidän aurinkokunnan planeettoja ja vertaillaan vähän sitä, että minkä kokoisia ne on toisiinsa verrattuna. Aloitetaan meidän aurinkokunnan pienimmästä planeetasta, joka myös on lähimpänä aurinkoa. Tämän planeetan nimi on Merkurius. Te varmaan mietitte, että no joo, Merkuriuksella on varmaan tosi kuuma, se on niin lähellä aurinkoa. Mutta Merkuriuksella ei ole ilmakehää. Ja se tarkoittaa sitä, että sillä puolella, minne aurinko paistaa Merkuriukselle, voi olla ihan superkuuma. Ja sille puolelle Merkuriusta, mihin aurinko ei paista, niin siellä taas voi olla ihan superkylmä. Merkurius on kiviplaneetta. No, otetaan seuraavaksi meidän naapuriplaneetta Venus, joka on toinen planeetta auringosta. Tässä on meillä Venus ja tuossa on toi Merkurius vielä tuossa vieressä. Venus on myöskin kiviplaneetta, mutta sitä peittää tämmöinen paksu pilvikerros, niin me ei voida nähdä sen pintaa. Venuksella on aika karut oltavat, joten en lähtisi sinne lomailemaan, vaikka se naapuriplaneetta onkin. Venuksen yläilmakehästä nimittäin sataa muun muassa syövyttävää rikkihappoa. No, otetaan seuraava planeetta, joka onkin meille se kaikista tutuin planeetta, ja sehän on se meidän oma maapallo. Otetaan maapallo tähän näin. Niin kuin nähdään, että maapallo ja Venus on suunnilleen samaa kokoluokkaa. Ja maapallohan on tosi kiva, me pystytään täällä elää ja hengittää. Ja maapallolle onkin pystynyt syntyä elämää muun muassa sen takia, että se on niin kivassa kohtaa meidän aurinkokunnassa. No, seuraavaksi meidän toinen naapuriplaneetta, Mars, joka on kanssa aika tämmöinen pikkunen. Se on pienempi kuin meidän maapallo. Mars on myöskin kiviplaneetta ja se on tämmöinen ruosteen punainen. Toi punainen väri johtuu siitä, että Marsissa on semmoista kiviainesta, joka sisältää rautaoksidia. Ja se rautaoksidi tekee sen punaisen värin. Tässä oli meidän 4 kiviplaneettaa. Otetaan ne kaikki vielä tähän mukaan. Tässä näin. Eli nämä on kaikki tosiaan semmoisia planeettoja, että jos te voisitte hengittää näillä 3 muulla planeetalla, te voisitte myös kävellä siellä. Mutta sitten meidän aurinkokunnasta löytyy myös semmoisia kaasuplaneettoja, jotka koostuu pääasiassa kaasusta. Ja ne on myös isompia kuin nämä meidän kiviplaneetat. Otetaan seuraavaksi esiin meidän aurinkokunnan suurin planeetta, ja sen nimi on Jupiter. Jupiter olisi näin iso maapalloon verrattuna. Tässä on tämä maapallo ja tässä on tämä Jupiter. Jupiter on tosiaan kaasuplaneetta. Se on aika hieno, kun se on tämmöinen raitainen planeetta. Ja tämä Jupiterin pinta on tosiaan jatkuvassa liikkeessä. Tähän kun yrittäisitte mennä käveleen, niin humahtaisitte vaan siitä läpi. Jupiterilla on yksi hauska juttu myös. Ja sitä kutsutaan Jupiterin punaiseksi pilkuksi. Ja se on semmoinen ihan super iso pyörremyrsky. Tossa näkyy se pilkku. Se on semmoinen iso pyörremyrsky ja se on niin iso, että parhaimmillaan sinne mahtuisi ihan 3 maapalloa jo pelkästään tonne yhteen myrskyyn. Eli Jupiter on kyllä aika hurja planeetta, mutta se on kyllä tosi hieno. No, otetaan seuraavaksi toinen kaasuplaneetta, jonka nimi on Saturnus. Saturnus on myös aika iso ja Saturnus on kauhean kiva, kun sillä on tämmöiset hienot renkaat. Otetaan vielä maapallo tähän viereen, niin nähdään minkä kokoinen se on. Saturnus on myös tosi paljon isompi kuin maapallo.
Nämä Saturnuksen renkaat, ne koostuu pääasiassa erilaisista pienistä jäämurikoista, mitä tuossa Saturnuksen ympärillä on. No sitten meillä on enää kaksi planeettaa, joita kutsutaan myös jääjättiläisiksi. Ne ei ole ihan yhtä isoja kuin tuo Saturnus ja Jupiter, mutta ne on kuitenkin isompia kuin maapallo. Meillä on täällä tosiaan Neptunus ja Uranus. Tässä näin. Neptunus ja Uranus. Ja tässä on vielä maapallo verrattuna niihin. Nämä planeetathan on jo ihan superkaukana siellä meidän aurinkokunnan laitamilla, eli tosiaankin näillä planeetailla on aina ihan superkylmä. Me ollaan käyty nyt läpi meidän aurinkokunnan planeetat, mutta meiltä puuttuu vielä yksi juttu. Ja se on aika tärkeä juttu. Se on se itse aurinko. Ja aurinkohan on ihan tosi paljon isompi kuin aurinkokunnan planeetat. Itse asiassa aurinko on niin iso, että nyt kun mä otan sen esiin, niin mun pitää mennä vähän tonne taaksepäin, että se mahtuu tähän näkymään teille. Otetaan ja verrataan maapalloa aurinkoon. Eli mä otan tämän maapallon mukaan. Te näette, että se on suunnilleen mun kynnen kokoinen tämä maapallo. Otetaan seuraavaksi esiin meidän lähin tähti, eli aurinko, ja sen koko verrattuna maapalloon. Eli täältä näin. Tässä on meidän auringon koko verrattuna maapalloon. Eli mun pitää ihan tulla tänne lähemmäs, että tätä maapalloa edes näkee. Aurinko on siis ihan super iso. Ja se on aika kiva, että meillä on tämmöinen aurinko, joka meille paistaa.